Tá. Pulando um pouquinho. Jos me ei päästä sprintiin. Kaikki mitä puhutte tulee videolle. Tässä on toi bensihyppy kuvattavana. Mutta ei ne ole Suomenlinnasta kappaleen lähempänä noita katsomassa. Okei. Okay. Okay. Se lähtöpaikka olisi ollut niin parempi. Tämä riittää mulle ihan hyvin. Tää menee tommoseen ameen, tää on voimaa. Joo. Tällä tyyppiä.